emme määritellä sitä arvokkuutta sen perusteella, että onko lestadiolainen vai eikö ole, vai millä tavalla uskoo. Että jokainen ollaan yhtä arvokkaita. Molemmilla on sukulaisia ja mullakin perheenjäseniä, jotka ei ole lestadiolaisia, niin ihan yhtä rakkaita ne on. Ja samat pullat leivotaan niille ja samat tarjoilut on. Ja että ollaan ihan tavallisia ihmisiä, mutta uskotaan vaan tällä tavalla, miten me halutaan uskoa. Ja eletään sen mukaan. Niin. Tavattu Suviseuroissa 2018 Äänekoskella. Mä en muista, kun mä ajattelin heti kun Eevan näin, että, tai silleen mielessäni ajattelin, että tuossa on mun tuleva vaimo. Mä en muista, oltiinko me edes vielä juteltu mitään. Mm. Niin me istuttiin pihalla semmoisella penkeillä ja sinne kasvoi semmoisia pitkiä heiniä. Niin Olle otti siitä semmoisen heinän ja se vaan kersi siitä heinästä sormuksen. Ja sit se antoi mulle sen vaan yhtäkkiä ja sanoi, että testaappa tai jotakin tämmöistä. Ja siitä on jo aikaa rauhasta 5 vuotta ensi kesän. Niin. Kato, Petti, siellä on sun pikkusisko. Sua se kiinnostaa enemmän. Hyvä. Puhalle säkin. Meidän elämään sisältyy pienen perheen arkea, kasvavan perheen arkea. Meillä on pieni poika, vähän päälle vuoden ikäinen. Ja kohta tyttö siihen. Äppiporo. Me ei olla niin kuin lapsimäärää koskaan ajateltu edes. Tai me niin kuin halutaan kaikki lapset ottaa vastaan, jotka meille suodaan ja annetaan. Että luotetaan siihen, että Jumala tietää sen oikean määrän. Ja että otetaan kaikki vastaan, mitä meille annetaan, mutta ollaan siihen tyytyväisiä, jos ei saada enempää vaikka kuin nämä kaksi. Ja mulla ei ole pienintäkään valittamisen aihetta siitä, että on nuorena isä vaippojen vaihtamisia lukuun ottamatta, mutta se tuo niin paljon onnea ja iloa, kun on tuommoinen. Niin ja semmoista niin kuin sisältöä elämää. Mulla on just mietitty sitä monesti, että kuin tylsää se olisi, jos ei no, olisi mitä sitä tekisi lasta. Mitä sitä tekisi ilman Aabelia? Niin. Mä itse sitä ihmettelen, että miksi sitä aina tai monesti paheksutaan, että naisen rooli on vaan synnyttää. Jokainen elää sillä tavalla, miten itse haluaa ja tekee ne omat valinnat. Ja itselle kuitenkin just se on ollut aina semmoinen iso haave, että mä tykkään olla raskaana. Että vaikka tietenkin on ollut molemmissa raskauksissa omia haasteita, mutta mä jotenkin niin kuin, ehkä tykkään omasta kropastakin enemmän kuin on raskaana. Ja jotenkin tuntuu, että se on semmoinen hirveän niin kuin luontava juttu mulle. Kyllähän sitä joskus miettii, että miten että jaksaa, mutta luottaa siihen, että Jumala antaa voimia ja sitä jaksamista. Ja on kuitenkin semmoinen tosi luottavainen olo. Sekin on itse asiassa mulla yksi haave, että haluaisin joskus olla koti-isä. Ja antaa Eevalle mahdollisuuden lähteä opiskelemaan tai töihin tai niin mitä ikinä haluaa. Oot sä siitä puhunut? Mä menisin isääkin. Monesti, että sä haluaisit joskus olla kotona. Niinpä. Ei kerkeä suuta syö tyhjäksi, kun isi niin nopealla tahilla antaa lisää. Ja heidän kanssaan kulje ja
saisiko Henni olla punainen? Joo. Joo. Siis mehän ollaan niinku tosi samankaltainen porukka, kaikki lestadiolaiset. Ja sen takia saattaa näyttää, että meillä on sääntöjä. Niin. Sen takia helposti voi ajatella, että meitä kielletään tekemästä jotain, koska me käyttäydytään niin samalla tavalla kaikki. Ihmisillä voi olla semmoisia ihan hassujakin oletuksia, että muistan vaikka itse ala-asteella, kun mulla oli jotkut kaverisynttärit, niin joku niistä sanoi, että ai, että teillä onkin ihan niinku normaali koti. Että saatetaan ajatella ihan niinku kaikkia semmoisia hassuakin juttuja. Joo, esimerkiksi, että ei saisi olla ikkunallista pesukonetta. Tai mikroa tai... Musta tuntuu, että noa sellaisia, joku vitsillä heittänyt tommoseen jutun ja sitten on lähtenyt liikenteeseen semmoinen huhu. Ja ei meillä ole mitään semmoista, mikä ei olisi luvallista. Että meillä on niin samanlainen arvopohja ja se ohjaa tekemään valintoja. Jos on joku asia vaikka, että miettii, että tekisinkö tätä, niin voi miettiä vaikka, että viekö se lähemmäksi vai kauemmaksi Jumalasta. Että lestariolaisperheessä ei ole televisiota. Tanssiminenkaan ei niin kuin meidän arvon maailmaa ehkä silleen sisälly. Ei haluta tai ruukata tanssia, mutta ei meillä kyllä sääntöjä ole. Jokaisella on se sääntökirja sillä omassa sydämessä, että niin. Minkä kokee hyväksi ja minkä ei. Ajatellaan, että me ollaan niinkö syntisiä ihmisiä mekin, mutta sitten ollaan niinkö armahdettuja syntisiä. Ollaan, että saadaan uskoa synnit anteeksi ja antaa toisille anteeksi. Että niinkö sydämestään uskova ihminen, niin se ei tee eikä se ole oikein tehdä niin, että tekee tavallaan viikon syntiä ja sitten sunnuntaina uskoo seuraavassa synnit anteeksi. Että ei se näin mene. Että kyllä se niinkö on Jumala, joka sen synnin tunnon herättää. Ja No niin, tervehdys. Sieltäpä saatte isoimpaa nälkää. Yes. Niin, meillä on tosiaan joulualla, kun ollaan, niin tuollainen ihan kolmen ruokalajin menu. Kyllä. Olisiko se esimerkiksi, mikä kiinnostaisi vai? Joo, sitä minä miettii. Joo. Pistetään ne. Pistetään sille. Sitten nautiskellaan glögiä. Monesti miettii, että jossain just kerrotaan, tai on vaikka joku uutisjuttu tai joku, ja siinä puhutaan lestadiolaisista, niin sitten miettii, että jos siihen lestadiolaisten paikalle laittaisi vaikka joku muu uskontoryhmä. Tai joku muu vähemmistö. Niin, että ei sillä lailla niinku kirjoiteltaisi. Että tuntuu, että se on jotenkin niinku, vähän niinku oikeutettua. Niin tuntuu, että siitä nousisi aika iso meteli, jos siinä just olisi joku muu. Tuntuu itsellä just koulumaailmassakin, niin se on, tai kun on tullut ilmi, että on lestadiolainen, niin saanut haukkuja niskaan. Ja... Tuntuu tosi pahalta aina, kun selän takana kuuluu, että tuolla ne lestat taas menneet. Ja... Aina haukuttiin lestat ja lekkerit. Ja... Olisi halunnut, että meille myös annetaan se vapaus, että me saadaan uskoa niin kuin me halutaan. Niin kuin uskossa oleminen tuntuu hirveän turvalliselta. Se tuo niin paljon semmoista luottamusta. Tuommoista tuntuu, että ei sitä voi niin kuin ihan täysin ainakaan käsittää, jos ei itse niin kuin usko samalla tavalla. Kyllä musta tuntuu, että tämä meidän joukko, niin ollaan tosi onnellinen joukko.